tässä on nyt kertynyt suunnilleen, että ollaan 800 levyä nyt siinä jossain 4 vuodessa. Että aika kovaa tahtia nyt tulee tietysti. Ja levyhyllystä löytyy aika pitkälti vaan räppiä. Sanotaan, että joku varmaan 85%. Joku, en tiedä varmaan ehkä 6500 vähän reilu räppilevyä. Sitten loput on jotain funkia, bluesia, soulia, rockia, reggaetä. Arkipäivä yleensä lähtee silleen, keittelen kahvit ja teet aamupalaa ja kuuntelen siinä sitten samalla jotain levyä aika useasti aamuusaksi, ettei tarvitse keskittyä niin paljon. Sitten on tällaista perustyökkäriksi käymistä ja nyt on tullut kuvaa jopa työnhaku. No, sitä ei koskaan tiedä miten siinä käy, mutta aika iisisti. Hitaasti lähtee päivät käyntiin. Se, että heräämisestä välillä saattaa mennä monta tuntia, että on kahvit keitetty. Sitten heräilee joskus ehkä noin 2 aikaa päivän. Sille asiallisesti. Mikä funtsi, mitä sitten söisi sen jälkeen päivälliseksi. Rapista on innostunut suunnilleen silloin joskus 90-luvun ehkä puolesvälissä. Niin katsellut leffoja ja sitten niinku ja siinä niinku toi White Man Can Jump eli valkoiset donkkaa tykillä, eikä mustat donkkaa tykillä. Kummin se nyt on. Ja niin. Sitten siinä oli tollanen niinku Main Sourcein Faking the Funk ja jotain muuta Cypress Hillia ja Booyah Tribea, mutta se Main Source jäi kyllä silleen niinku mieleen siitä, siinä oli törkeä kova biitti ja silleen hyvä menoa. Sitten ennen sitä oli kuunnellut jotain Green Daytä ja muuta tuosta geneeristä paskaa, mitä radiossa on. Sitten varmaan alkoi tulee lökäpöksi, että Kotkan kirjastosta siellä niin löytyi NVA:ta ja kaikkea muuta tupakia ja tällaista meininkiä löytyi sitten sieltä kuitenkin, että musiikkiosastolla oli aika paljon kuitenkin sitä räppiä, että joku sitä oli tilannut sinne. Tolleen. Kun meillä oli niin vinylishoiti ja sitten isällä oli Billie Holidayta ja meillä oli lastenlaululevyjä. Se oli suoravetoinen ja sen kanssa pystyi scratchaamaan sit niitä lastenlauluja. Se jotenkin tuntui hauskalta. Sitten niistä innostunut myöhemmin, kun niissä on parempi soundi silleen analoginen ja niissä on oma tietty pieni fiilis. Ja sit kiva tsekkailla niitä kaikkia niinku kansikuvia ja tollasta. Sama kuuntelee. No DJ-meiningit. Ne alkoi kiinnostaa tossa varmaan about vähän 1,5 vuotta sitten tossa. Silleen, että jäi työttömäksi. Niin ei tullut oikein mitään tekemistä. Ja kun oli noita levyjä kuitenkin kasassa, niin tullasin säästämään sit levysoittimia ja siltä sai niinku päivisin tekemistä virkettä. Soitteli levyjä ja reenasi sitä ja muutenkin tuollaista yleistä keidaa. Välillä meni hermot ja ei koske niihin viikkoihin ja sitten taas jotkut vaan joskus päivää putkeen. Levy tulee lähinnä silleen aika satunnaisesti. Välillä ostelee vaikka monta viikosta tai välillä saattaa olla kuukausi 2 ettei osta yhtään levyä. Ei tuu silleen niinku aktiivisesti käyty esimerkiksi kirppareita läpi, että mistä löytyisi Monihan saattaa just käydä joka helvetin päivä kaikki noita vakiomestat läpi, että
löytyy, jos vaikka tulisi joku uusi kauan pongattu. Silleen, että se löytyy sitten vuosien jälkeen. Netistä tulee kyllä aika useasti selailtua just eBaystä tolleen, taas osia vähän harvinaisempia, mitä itse tietysti etsii, niin sieltä tulee tsekkailtua silleen väliaikaan. Joskus löytyy, joskus ei. Tuleekohan vinyylelle tai formaatille, onko sille käymässä mitään, että se on kuitenkin jo aika saatanan kauan ollut jo täällä maailmalla ja tulee varmaan pysymään, että siellä kuitenkin kun se on analogista meininkiä ja jengi dikkaa kuitenkin siitä aina, niin mistä sit koskaan tietää, mutta veikkaan, että tulee pysymään formaattina vielä pitkään ja todennäköisesti CD häviää aikaisemmin markkinoilta, että on noit kokeiltu kaikki kasetit, minidiskit, kaikki, mutta kyllä se yksi on vaan jäänyt edelleen sinne, kiekosta on lähdetty ja edelleen tehdään vinyyliä. Kyllähän eiköhän se pysyttää. Represent like whatever. Shit. No ei mulla kyllä oikeastaan mitään.